maisin mietteihin. Nuo rikkaan täyttää aatokset ja mielen köyhänkin. Suun ruoka juoma menno muu, laps hankeen hukkuun hoittuun. Turhuuden turhuus kaikki on, niin turha touhu tää. Me kylmin käymme sydämin, lapsivuun vain jos jää. Me lahjat jaamme runsaat, laps tyhjät kädes hihatat. Oi ystävät, jos myöskin me kuin tietäjämme nuo veisimme kullan virhamin tuon rakkaan lapsen luo, niin meille jouluvallinen ois alkujoulun taivaisen. Tässä puhuttiin niin kauniisti siitä, että mikä joulun merkitys oikeasti on. Että onko ne ruoka, juoma, lahjat, rikkaus, vai onko se se Jeesuksen syntymä? Kaikki ne on ihan lähimmäisen rakkaus. Kaikki kuuluu siihen joulun tunnelmaan. Mutta mun mielestä tämä on hyvä asia pitää mielessä, varsinkin nyt tänä vuonna on inflaatio, ihmiset on köyhiä, ei ole varaa kalliisiin joululahjoihin. Niin muistellaan, että se joulun merkitys on ehkä jotain muuta. Että ollaan yhdessä ja... Niin, että tuolta muistetaan tuolta, mikä on tuolla ylhäällä. Niin, uskovaiset tietenkin juhlii Jeesuksen syntymää, mutta myöskin ne, jotka ei usko Raamattuun, niin että se yhdessäolo on tärkeää. Ja voidaan vaikka leipoa joulutorttuja ja ollaan rakkaiden kanssa ja lauletaan joululauluja. Että ei se ole aina se lahjojen ei, ja... Ei, eikä tarvitse tullakaan. Niin. No saa nähdä nyt sitten, kyllähän niitä varmasti tulee. Mutta se ei ole se kaikista tärkein joulussa. Ei se tärkein ole, kyllä. Se on sama, mitä mä kirjoitin siinä Lotta ja Pappa jouluntaika siinä joulukirjassa. Mm. Että se on tärkeämpi, että perhe on koossa ja kyllä. Ollaan yhdessä, kuin se, että saa paljon lahjoja joulupukilta. Näin on, joo. Hyvä muistutus. Kyllä, muistetaan. Muistetaan.